Aha, täältä tuli joku. Voi vitsi. Kato, hypitä! Ammutaan. Mä saan täällä selkääni. Nyt tulee muuten selkää. Täältä tulee ylhäältä taas oiva täältä takaa. Mä oon tässä. Mulla nokkoi. Noi Knokissa on. Noi, wuu. Hei tossa tyyppejä. Yksi Knokki. Niin se kolmas meni. Tuolla. Nice. Täältä tulee auto. Jaha. Niinpä tuleekin. Ihan 64. Joo, tossa tulee. Siellä on 2 tiimiä. Yksi tipahti. Tiimaaks ne? Eikö ne tappo toisiaan? Ai vitsi, mäkin tipuin. Nice. Pääseks nostaa? Käydään hoitaa sit faija Vitsi, vielä. mikä pelaus! Oli hieno. Pää. Mäkin me ottaa jostain kruunu. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Tää oli ihan hyvin pelattu kyllä. Mä sain kaikki tapettua. Äläs nyt, mä sain yhden. No, niin sait itse asiassa. Mut silti multa aika hyvä pelaus. Oli se tosi nätti. Tossa ne. Hemmetti se ampuu laserilla, mä en jää. Älkää menkö se ampuu laserilla. Oho. She's always looking. Siellä on 2 sisällä. Itse en ihan saanut. Yksi jäi. Se ihmeen hattupoika. Tiedät mihin se meni. Tulee hattupoika tossa. Auton takaa. Nössö. Ei ole kuri. Ei jaa alas. Bro got instant karma. Täällä se menee. Se meni sinne. Rikotaan sen auto! Iskä rikas sen auto! Oh yeah!